On. Puoli vuotta. Joo, se näki, kun se oikein pysähtyi. Ei tuu. Ei tuu. Ei. Ei enää. Eikö enää? Nytkö riittää? Joo, eikä välitä vaikka isäntä jää tänne. Hyvinhän tuo liikkuu. Tosi hyvin. Kyllä mä oon yllättynyt, että se näkee vielä. Joo, ja tuo on hyvä merkki, kun se niin kuin minun mielestä tuo häntäkin se liekittelee just niin kuin se hyvin sillä, että se ei niin kuin hirvitä yhtään. Ei. Niin, Niin se on. Ja justiin semmoisen levollisen koiran merkki, kun se ei laske häntä, että se ei ole semmoista pelosekaista hauta. Joo, ei se näytä alkaa. Alkaa vähän karvoja nosteli. Mutta silti on tuolla valppaana, että se kynsellä. On just niinku oikea tapa. Eikä hän tietysti paha yhtään vaikka hyökkää. Joo, perääntyy. Niin. Ihan tervettä. Tää on niinku meille kun Anopinenkin ensimmäinen kerran vähän pelottaa. Joo, karvat oli vähän pystyssä. Joo, ja häntää ei ole mitään lyödä koipien väliin.
se pitää. Katsoin, se oli sorkasta päähän, niin se ei haukkunut sen jälkeen, vaan hirveän työskennellä Just. sillä. Joo. Tuotiin sillä nyt tänne, että jos se vähän rohkaista suuhun. No niin. Joo, se pitää. Kyllähän täällä on hyvät merkit. Ja sitten kun täällä joku kaadotaan, niin se on. Sehän ratkaisee paljon. Mutta minusta tässäkin näkyy oikea oppi, että kun se lähtee levottomaksi, niin se menee hiljaiseksi. Ei haluta koko ajan. Joo. Huomattako mitä tekee ilman, että joka koiralla niin 10 minuuttia.